Saunahan me ollaan tässä lähdössä paneloimaan ja Kirsi on meille hienosti nämä paneelit käsitellyt ennakkoon niin kuin se pitää tehdäkin, koska puu elää tuossa seinässä aina vähäsen ja yleensä se siinä kuivuu, niin tuohon ponttiin saattaa sitten tulla semmoinen käsittelemätön vaalea raita, jos ei niitä ennakkoon käsittele. Nythän meillä on, kun meillä on vanha rivitaloasunnon sauna tässä kyseessä, niin me ollaan kaikki nämä tinapaperit otettu täältä auki, katsottu, että villat, eristeet, kaikki on, seinärakenteet on kunnossa siellä. Ollaan laitettu uudet tinapaperit, teipattu kunnolla ja tehty kunnon koolaus tänne. Nyt me ollaan tehty kakkoskakkosella tää koolaus, koska täällä on nämä alareunat, mitkä sitten joskus tehdään, noi vesierkat sun muut, niin että sinne saadaan reilu tuuletusrako, niin sen takia meillä on pikkasen järeet nämä koolauspuut täällä. Nämä panelointihommathan kannattaa aina aloittaa katosta. Aluksi mitataan vähän paneelin etenemää, että minkä levyisellä paneelilla päästään lähtemään. Ja täällä me lähdetään tuommoisella 7-senttisellä paneelilla ja lopetetaan myös 7-senttisellä paneelilla. Silloin se on tehdyn näköinen, kun se on symmetrinen toi katto, eikä käy silleen, että jos lähdetään täydellä paneelilla, niin tonne lopetusreunaan menee ihan muutaman sentin suikalle. Ensimmäinen paneeli, kun kiinnitetään tonne, niin pitää tietenkin muistaa elämisraot, niin mä laitan ton timpurikynän tonne rakotulkiksi ja sitä vasten sitten ammun tonne kattoruoteisiin kiinni tämän paneelin. Ja urospontista ammutaan vinottain piilokiinnityksellä viimeistelynauloilla ja sitten tuolta seinän vierestä, kun se jää sitten tuon seinäpaneelin taakke piiloon, niin voidaan ampua pinnasta tää ensimmäinen paneeli kiinni. Tänne katto ei muita reikiä tuu kuin tuo ilmanvaihtoventtiili ja toi on nyt tuo ilmanvaihtoputki just sen mittainen, että me pystytään tulemaan täysillä paneeleilla siitä ohitten ja merkataan vaan tai mitotetaan sitten se kohta, mihin koteloterällä tehdään oikein kokoinen reikä ja sitten toi asennuskaulus painetaan tuosta paneelin läpitten tonne, niin siinä se asennuskauluksen tiiviste menee kuitenkin niin pitkälle, että se osuu tonne hormiputkeen ja saadaan tiivis liitos aikaiseksi. Tämä paneeli, mitä me kattoon asennetaan, on STP, eli pyöreäreunainen 120 leveä vähäoksainen 6 paneeli. Tämä on tosi siistin näköistä ja hyvä laatusta. Tässä ei juurikaan ole oksia ollenkaan. Ja tämä on samasta höyläämöstä tullut, mistä nuo erikoiset seinäpaneelit, mitä me seiniin laitetaan. Sittenhän tämä asennus etenee tässä aika näppärästi ja kun on hyvälaatuinen paneeli, niin se menee ihan näppärästi pontteihin ja saa ammuttua se hyvin tuolta urospontista kiinni. Sitten kun tullaan lopetukseen, niin sinne sitten ajetaan se 7 senttiä leveä palane ja painetaan se sinne paikoille ja ammutaan sitten reunasta pinnasta kiinni. Seinäpaneelina meillä onkin tämmöinen vähän erikoisempi tuote, eli meillä on Kiurun höylän valmistama piiluhirsipaneeli ja tämä on täysin kotimainen tuote ja todella laadukas, eli tämä on leveydeltään, tai näitä on itse asiassa kahta eri leveyttä, on 195 ja 220 leveätä ja vahvuuttakin löytyy 21 millistä ja 28 millistä, eli meillä on nyt tässä 21 milliä paksu ja 220 leveä tuote. Näissä seinien osalta mitataan kanssa jakotoho ja mä oon tottunut tekemään tämmöisellä leveällä paneelilla silleen, että tonne katon rajaa tulee melkein täys paneeli, koska tonne lattian rajaa, vaikka sinne jäisi semmonen pieni suikallekin, niin se ei sieltä lauteiden ja kiukaan alta mihinkään näy. Mä laitan laaserin tohon. Mä saan sillä tämän aloituksen täysin suoraan. Tietenkin vatupassi toimii myös siinä hienosti, mutta toi laaseri on aika näppärä. Ja nyt me tehdään semmonen poikkeus tässä vielä, eli me lähdetään toisiksi alimmasta paneelista liikenteeseen. Niin kuin meillä ei ole täällä vielä noita lattioita tehty, niin me saadaan sitten vielä vedeneristykset ja lattialaatotukset tehtyä tänne jälkeenpäin ja sen jälkeen kiinnitetään se alimmainen paneeli sinne paikoille. Puulajinahan tämä on kuusta ja tämä on vielä höylätty sydänpuusta, eli tämä on todella niin kuin stabiilia, tämä ei lähde kieroilemaan ja muutenkin kun tämä on vahva ja leveä tuote, tai silloin kun on leveä tuote, niin siinä pitää olla myös tarpeeksi tätä paksuutta, niin silloin se pysyy mittatarkkana eikä se lähde kieroilemaan siinä. Ja tässä on vielä kunnolla höylätty tänne takapuolelle tämmöiset kunnon tappourat, niin silloin se pysyy kyllä siistinä ja kestää tämän saunan rankat olosuhteet. Tämä pintahan on todella elävän näköinen, kun tässä on jäljitelty piilukirveellä käsiveistelyn hirren näköä. Eli tämä on tämmöinen vähän niin kuin aaltoileva ja täällä on vähän karkeampia kohtia, sileämpiä kohtia, niin tästä tulee kyllä tosi siisti ja elävä pinta. Toi koolaus jakosaalla 600 ja kiinnitys tehdään silleen, että
noin 6 senttisillä nauloilla kiinnitetään 1 tuolta urospontista piilosta ja sitten ammutaan siististi tuosta päältä 2 kiinni läpitte, niin siitä tulee silloin vahva kiinnitys tuolle paneelille. Nykyisinhän tämmöistä pintakiinnitystä ei hirveästi harrasteta, mutta tässä nyt kun vaikka noin ammutaan pinnasta, niin tää on niin elävä tää pinta, että kun on tommoset 1,6 milliä paksut naulat, niin kun ne ammutaan siististi tuosta läpitte, niin ne ei juurikaan siinä seinässä näy. Meillähän nämä paneelit tuli puutavaraliikkeestä melkein määrämittaan sahattuna, eli niissä oli semmoista 10 senttiä ekstraa. Ne on kivempi käsitellä ja sitten kun ennen kuin asennetaan, niin vedetään ne oikeaan mittaan, niin silloin tämä asennus on aika helppoa. Tätä toki löytyy 3,9 metrisestä jopa 6 metriin saakka tätä piiluhirsipaneelia, mutta se sitten riippuu aina puutavaraliikkeestä, että mitä pituutta he pitää hyllyssä, mutta tehdastilauksena tietenkin saa sinne 6 metriin saakka. Tässä kun tämän aloituksen tekee huolella ja suoraan, niin silloin tämä panelointi menee melkein itsestään tässä. Eli kun tämä on leveätä tämä paneeli ja mitta tarkkaa, se menee helposti ponttiin, niin tosi nopeasti saa kyllä neliöitä aikaiseksi. Nythän me tehtiin tässä saunan seinään, mutta tietenkin tätä pystytään käyttämään muissa sisätiloissa ja tätä pystytään myös käyttämään ulkona. Mutta silloin jos ulkona tätä käytetään, niin kiinnitykset pitää olla hieman järeemmät. Ja nyt me tehtiin tämmönen tasavarvi ladonta tässä, mutta jos halutaan vielä enemmän semmoista hirsiseinän tuntua, niin silloin vastakkaiset seinät tiputetaan puolipaneelia alaspäin, niin silloin saadaan ihan samannäköiset nurkat aikaiseksi kuin hirsimökissä olisi.